Hyvää alkusyksyä ja tervetuloa lähetysajan pariin. Minä olen Toivo. Ja minä Anna. Eräs meidän katsojistamme lähetti mukavan palautteen. Hän oli keksinyt laittaa meidän nimiemme väliin sanan minulle. Eli Anna, minulle, Toivo. No näinhän se on. Tämän toivon me saamme jokainen omistaa itsellemme Jeesuksessa. Niin, ja voihan siihen väliin laittaa lähimmäisen, epätoivoisen, sairaan, ihan kenet vaan. Silloin lausesta tulee ikään kuin rukoushuokaus, mikä on sekin lähetystyötä. Totta. Joten terveisiä vaan tälle palautteen lähettäjälle. Tämänkertainen ykköskatsaus vie meidät Turkuun. Siellä oli iso tapahtuma, jossa kuultiin, kuinka satelliittitelevisio Sat7 rakentaa rauhaa Lähi-idässä. Satelliittitelevisio on hyvä keino tavoittaa naisia, lapsia ja lukutaidottomia sekä sellaisia Lähi-idän asukkaita, jotka eivät arjessaan kohtaa kristittyjä. Thank you very much for your welcome. Kiitoksia tästä tervetulotoivotuksesta. This is an amazing time in the history of the Middle East. Because of all the conflicts, the failed Arab Spring and many things, people are searching in a way that they've never done before for answers, for meaning, for hope, and we're able to bring that to them by the millions across the Middle East and North Africa. And we've never had such an opportunity, and we've never seen such openness among people in all countries of the region. Obviously it's changed most people's understanding of the Christian faith. And when we first started broadcasting, I remember the first call we had on the first broadcast was from a man who said, I just saw a lady wearing a cross and speaking Arabic. Who is this? Because in their thinking, to be an Arab is to be a Muslim. And so suddenly we put Christians on the map for many people. And then, of course, many of the misconceptions that people have about the Christian faith, that Christians worship three gods, that the Bible is corrupted, and so on. These things have been addressed over the years. And so people now have had these negative stereotypes or misunderstandings about the Christian faith removed and are now able to make an informed decision about how they respond to the teachings of Jesus. Jos sinulle tuli tunne, että haluaisit olla tukemassa Sat7 ohjelmatuotantoa, niin meillä on meneillään keräys työn tukemiseksi. Sat7 ohjelmissa kerrotaan anteeksiantamuksen elämää muuttavasta voimasta ja kasvatetaan uutta sukupolvea uskomaan Raamattuun ja sitoutumaan hyvään. Tarkkailehan siis postiasi tai klikkaa sansa.fi. Sieltä saat lisätietoja, pääset katsomaan videon pienen Adampojan kidnappauksesta ja pääset myös lahjoittamaan. On niitä muitakin tapahtumia, jotka saavat lähetyksestä kiinnostuneita liikkeelle. Elokuun lopussa laitettiin tossua toisen eteen Tampereen maratonilla ja 44 juoksijaa kirmasi ja keräsi rahaa lähetystyön hyväksi. Run for Missions -juoksuhaasteen punapaitaiset juoksijat erottuivat hyvin yli 800 juoksijan joukosta. Samalla konseptilla lähetyksen hyväksi voi juosta missä tahansa juoksutapahtumassa. Tampereen maraton toimi juoksuhaasteen lähetykselle tapahtuman päänäyttämönä 2018. Mukana juoksuhaasteessa oli jo 4 lähetysjärjestöjä, seurakuntia ja yksilöjuoksijoita. Tampereella Run for Missions -juoksulla oli oma alatapahtumansa maratonin yhteydessä. Tärkeää hankkeessa on yhdessä tekeminen. Alkurukouksella lähdettiin liikkeelle. Haasteen näkyvyyteen paikan päällä vaikutti olennaisesti yhtenäiset punaiset paidat ja muut näkyvyyttä tuovat elementit, kuten tuubihuivit, viirit ja liput. Yhteinen ponnistus mahdollisti sen, että lähetys tuli näkyväksi. Run for Missions-porukka oli suurin Ratinan tapahtuman joukko, 44 juoksijaa. Kukin juoksija viesti ystävälleen juoksustaan ja keräsi heiltä kannatuslahjoituksia lähetyskohteilleen. Lukuisien juoksijoiden kautta lähetysviesti on kiirinyt laajalle ystäväjoukolle. Varoja lähetykselle pelkästään Sansan kautta tuli useampi 1000 euroa. Vuoden aikana juoksuhaaste sai jo kivasti näkyvyyttä muun muassa hengellisissä lehdissä. Kuuluvuudesta vastasi sponsorina toiminut Radio Day.
Juoksun jälkeen Tampereella oli After Run Party. Siellä syötiin yhdessä, otettiin talteen kokemuksia ja suunniteltiin seuraavaa vuotta. Ja lopuksi vuoden 2018 juoksun sparraajana toimineen Eero Junkkaalan mietteet. Loistava idea. Sen takia mä tänne Tampereelle tulinkin. Mä oon juossut pari kertaa vuodessa puolimaratonia, mutta nyt kun oli tämä lähetyksen maratoni, nyt on ehdottomasti, koska tulee lisämotiivi juosta myöskin lähetyksen hyväksi. Ja minusta se, että tässä on siis monta järjestöä yhdessä ja vielä seurakuntia, on aivan loistavaa. Siis, että me tehdään yhdessä, samalla antaa niin se viesti, että lähetys on yhteinen asia, kukaan ei kilpaile toisensa vasta paitsi juosten kauheasti. Jotta medialähetystyö sujuisi hyvin ulkomaisten yhteistyökumppaneiden kanssa, tarvitaan henkilö tai useampi hoitamaan näitä suhteita ja vastaamaan siitä, että tietoa ja materiaalia saadaan käytettäväksi ja jaettavaksi täällä Suomessa. 1 3 tällaisesta henkilöstä on ulkomaisen työn sidosryhmäpäällikkö Kristiina Erelä, tämän kuukauden sansalainen. Hei, minä olen Kristiina Erelä. Olen ollut Sansassa työssä semmoisen reilut 6 vuotta. Alun perin tulin Sansaan hankekoordinaattorin tehtäviin. Tulin suoraan Eteläisen Afrikan alueelta, missä olin lähetysseuran kehitysyhteistyötehtävissä. Sidosryhmäpäällikön työssä keskeistä on ollut raportoinnin ja suunnittelun kehittäminen niin, että Suomessa olevat työntukijat ja ystävät saavat kaiken tarpeellisen tiedon innostuakseen työstään ja pysyäkseen tässä mukana yhdessä meidän kanssamme. 2 vuotta sitten työkuvani taas vähän muuttui ja minulle tuli aluevastuita. Jos mennään nyt ulos, niin kerron vähän lisää työstäni. Minä olen aina pitänyt syksystä, koska syksy on sellaista aikaa, jolloin voi alkaa uusia asioita ja ikään kuin uudet tuulet puhaltavat. Samasta syystä pidän Sansassa työskentelystä. Myös mediamaailmassa tapahtuu aina jotain uutta. Tällä hetkellä on menossa erityisen suuria muutoksia, kun ollaan siirtymässä perinteisestä radio- ja televisio-ohjelmien tuottamisesta yhä enemmän sosiaaliseen mediaan. Se antaa aivan uutta näkökulmaa medialähetystyöhön ja ihmisten tavoittamiseen. Tällä hetkellä olen erityisen innostunut strategisesta työskentelystä. Sansan visio on viedä evankeliumi median välityksellä sinne, missä sitä ei ole vielä kuultu. Minusta on erityisen hauskaa ja innostavaa miettiä, mikä on tänä päivänä juuri se oikea media, jolla tavoitetaan ihmiset siellä, missä evankeliumia ei vielä ole kuultu. Kristiina on myös joidenkin lähetys- ja projektityöntekijöidemme esimies, muun muassa Eeva ja Jari Vähäsarjan, joiden työskentelyyn tänä vuonna on vaikuttanut TVR:n toimiston muutto Itävallasta Kyprokselle. No niin, hei vaan kaikille. Tässä on nyt mun kotitoimistopiste. Tässä mä sitten kirjoittelen sähköposteja ja lähettelen raportteja ja vastaanotan niitä ja niin edelleen. Eilen meillä oli Toivoa naisille Bratislavan syyskuun konferenssin Skype-suunnittelupalaveri. Meillä on tulossa 60 Toivoa naisille edustajaa eri puolilta Eurooppaa, Pohjois-Afrikasta, Lähi-idästä ja Keski-Aasiasta sinne mukaan. Mulla on nyt täällä kotona sitten näitä MP3-soittimia, joita mä lähetän eri puolille, eri järjestöille. Huomenna on tarkoitus lähettää 80 soitinta Bulgariaan ja 80 soitinta Romaniaan kristillisille järjestöille, jotka tekee työtä ihmiskaupan uhrien parissa. Me ollaan saatu rohkaisevia palautteita ja niistä voitte lukea Eevan nurkasta syyskuun Toivoa naisille -työn rukouskalenterista. Siunausta minunkin puolestani. Sansa ja Kaspari-keskuksen kautta tekemä Sansan mediatyö Israelissa näkyy syyskaudella TV7:ssa
Hebreankielisten evankelioimien videoiden katsojaluvut Israelissa ovat olleet räjähdysmäisessä kasvussa. Eräänkin järjestön videoita on katsottu jo yli 10 miljoonaa kertaa. Lähde kanssamme 8-osaiselle matkalle tutustumaan Israelin Jeesukseen uskovien yhteisöön. Sarjassa esitellään 9 laaja-alaisesti ymmärrettynä mediatyötä tekevää ihmistä, joilla on kullakin oma näkökulmansa median evankelioivaan käyttöön. Heidän työtään taustoitetaan käytännön esimerkkien ja haastattelun kautta. Mediatyöstä on tullut räjähdysmäisesti kasvanut tavoittavan työn keihäänkärki, tavoittaen jopa satoja tuhansia. Työn kautta Jeesus ja Raamatun profetiat ovat tulleet tutummiksi. Juutalaiset joutuvat miettimään, olemmeko sittenkin missanneet Messiaamme. Sarja peilaa laajemminkin, mitä Israelin uskovien yhteisössä tapahtuu. Kussakin jaksossa on lopuksi myös kaunis musiikkivideo eri puolilta Israelia. Tervetuloa seuraamaan Messianinen mediatyö Israelissa -sarjaa. Ja vielä on jäljellä Intiaa. Kerrohan Toivo, miksi me oikein lupasimmekaan näyttää tämän vuoden aikana joka lähetysajassa jotain Intiasta? No syyhän on ihan ilmeinen. Meillä on Intia-teemavuosi. Eli tänä vuonna on tullut kuluneeksi 30 vuotta siitä, kun Sansa ja TVR Intia aloittivat yhteistyön. Intiassa on tehty paljon, mutta paljon on vielä tehtävää maassa, jossa on yli miljardi ihmistä. Hi, I'm Jivraj. I teach in the Department of Religion in Gurukul Lutheran Seminary. And the life journey of mine started as an evangelist working in a village. Then I went to the theological seminary, studied there, and become pastor in West Bengal, and as well as missionary in West Bengal and several other parts of India. And I did my postgraduate in Gurukul itself. Then I become a teacher here. Obviously, it is not very easy to change these people to Christianity, because, for example, Hindus, they find much comfortable with Christianity because they try to get peace, salvation, and all those concepts. Whereas in Buddhism, you find the entire religion is built upon inner peace. The entire religion is built upon inner salvation. So in that concept, it is a bit hard to change them from Buddhism to Christianity, and also people from Sikhism to Christianity, and Jainism from Jainism to Christianity. Bit hard, but it is possible. Where we can say, when we share the Christ law, it is not more of an evangelistic way that we want to change their mind. It is the living lifestyle of the Christians, showing them that how Christ lives and all. So through that, in my experience, I have made lot of people to realize that Christ is the only Savior who can save people. Ja vielä hetkeksi studioon. Lähetä meille palautetta ja terveisiä ruudussa näkyvään osoitteeseen. Lokakuussa saamme terveisiä Bratislavasta ja Aasiasta. Näemme arkkipiispan puffaavan Domini Lifea. Tutustumme uuteen sansalaiseen ja tietysti mukana on Intiaa. Kyllä vain. Nähdään kuukauden päästä. Ja olkaa siunattuja.